Ihan ensimmäiseksi pieni lämmittelykysymys, älkää näyttäkö kovin huolestuneilta. Tähän voivat myös yleisön muut kuin paikalla olijat sitten vastailla. Nyt kun tietysti te puhujat aina vähän itse joudutte jännittämään sitä omaa puheenvuoroa, niin tuleeko siinä niin kuunneltua niitä toisia niin tarkkaan, niin siinäkin mielessä toivon täältä yleisön puolelta sitten vähän apuja. Minkälaisia, tuliko teille mieleen semmoisia niin kuin oman tutkimuksen näkökulmasta avartavia tai jotakin uutta ajattelua esiin tuovia elämyksiä, kun kuuntelitte toisianne? Minkälaisia, siellä voi olla joskus ihan tosi pieniä yksityiskohtia, mitä sieltä tulee, mutta mitä haluaisitte nostaa esiin? Ja Heli, nosta vaan siellä kättä sitten pystyyn, kun haluat sanoa. Nousiko joku erityinen toisen tieteenalan esityksestä? Joo, no paljon raksuttaa. Mä tein jotain hajanaisia muistiinpanoja, mutta ehkä mä tuossa niinku Andreaksen esityksessä mä just mietin, että miten tällaiset menetelmät sitten just soveltuisi tämmöisen niinku poliittisen päätöksen tutkimiseen. Sitten ehkä niinku samalla siitä sitten niinku Helin esityksestä on ehkä enemmän tämmöinen arkielämän niin kuin työyhteisössä toimimispohdinta siitä, että miten sitten tollainen opetustilanteessa niin kuin vuorovaikutteisuus sitten juontaa sinne työelämään tai sitten akateemisiin keskusteluihin ja argumentaatioihin. Niin semmoiset kelat nyt ainakin ekana heräs ja paljon muitakin, mutta aloitetaan näillä. Joo, kiva kuulla Vuokon ajatuksia. Entäs muut, Jonne? No, mulle heräs kans, ei niin kuin omaan tutkimukseen, mutta yliopistomaailmaan liittyen just yliopistopedagogiikkaa hiukan olen varpaitani sinne kastanut niin, ja yrittänyt luentoja myös pitänyt, niin huomasin sen, että myös yliopistossa mun mielestä on joskus hyvin vaikeaa saada sitä keskustelua käyntiin siinä opetustilanteessa, että pystyy niin kuin samaistumaan siihen, mitä niin kuin yläkouluissakin näkyy. Joo. Mitäs muuta? Onko täällä muiden osallistujien puolta? Karita, ole hyvä. No joo, mulla niin varsinkin tuohon Helin tutkimukseen niin varmasti aika suorakin linkki oli sellainen, että sitten että kun me ollaan se vuorovaikutuksen kanssa tekemisissä ja se dialoginen oppiminen, niin miten se kieli tai ne kielelliset valinnat sitten näkyisi siinä ja onko sillä mahdollisesti jotain merkitystä sitten sen kannalta, että miten se oppiminen rakentuu. Ja varmasti on. Varmasti on. Niin, ole hyvä. Tuli vaan tuosta Karitan niin kuin esityksestä, että aika lailla just samaa mitä sanoit, niin mulla taas niin kuin oma näkökulma siitä jotenkin, että ahaa, että voisi jotenkin näin paljon hienojakoisemminkin vielä käydä sen kielen kimppuun, kun itse olen kuitenkin käynyt enemmän siitä pedagogisesta näkökulmasta, niin alkoi hirveästi ajatuksia jotenkin pyörimään. Meillä on tietenkin teoreettisestikin niin kuin sosiokulttuurinen näkökulma ja kaikki on niin kuin siellä pohja niin kuin samaa, niin näkisin, että tässä olisi niin kuin tosi paljon tämmöistä niin kuin yhteneväisyyttä. Kielen kimppuun käyminen kuulostaa oikein hyvältä näin kielen tutkijalle. Vieläkö muita ajatuksia? Tuleeko täältä sitten osallistujilta ajatuksia tähän? Joo, ole hyvä. Joo, anteeksi, niin ihan siis tämmöinen yleisempi huomio, että ehkä niin tutkimukseen liittyvät nuo esitelmät oli kaikki hyvin niin selkeitä ja siitä sai niin sille hyvin vinkkejä siihen omaan niin esitelmöintiin ja tämmöiseen, kun tuntuu, että omat esimerkiksi konferenssiesitelmät useinkaan ei ole kovin selkeitä, että on liikaa asiaa ja tälleen jälkikäteen kauhuilla muistelen omaa niin tätä Akatemiaklubin esitelmää niin reilun vuoden takaa, että en tiedä kuinka paljon siitä sai selvää, mutta ne oli oikein niin myös hyviä kaikki esitelmät, että siinä oli selkeästi esitetty ne asiat, niin siitä se jäi niin mieleen, että tästä sai semmoista hyvää oppia sitä kautta. Vertaisoppiminenhan on siinä erinomainen tapa ja tietysti kokemuksen kautta, vaikka ne kuinka jännittää ne ensimmäiset esitykset. Siis jännityshän ei välttämättä ollenkaan katoa myöskään sitten pitkänkään uran aikana. Et nyt tieteellisten esitelmien pitämisestä on niin kuin hieman aikaa. Mä olen 8 vuotta tehnyt hallinnollisia töitä dekaanina, niin siinä tietysti ne puheet ja esitykset on muunlaisia. Ja siellä on niin kuin vuorovaikutuslingvistiikan taidot kyllä tarpeen niissä tilanteissa. Mutta jännittämistä ei myöskään kannata
pelätä, sanoisin näin, että se antaa sellaista pientä niin kuin terästäytymistä siihen tilanteeseen ja fokusoitumista. Et jos ei yhtään jännitä, niin monesti sanotaan, että se on sitten vähän semmoista niin kuin hälläväliä asennetta. Et se tuo sen esiin, että se asia on todella tärkeä ja se tilanne on todella tärkeä. Ja siinä vaan täytyy sitten olla ne hallintakeinot kehittää. Näin 40 vuoden akateemisen uran kokemuksella voi sanoa, että ei sitä tarvikaan niin kuin kokonaan päästä eroon. No kysyn vielä, onko muita kommentteja tähän aha-elämyksiä, heureekka-kokemuksia ihan sisällöstä tai menetelmistä. Mä itse ajattelen, että siellä on todella niin kuin monipuolinen se menetelmäkirjo, mitä te käytätte. Täällä on erilaisia kokeellista tutkimusta, laskennallista menetelmää, hyvinkin detaljikasta kontekstin menevää havainnointia ynnä muuta, että se antaa hyvän kattauksen kyllä siitä tieteen tekemisen menetelmäkirjosta tämänkin päivän istunnot. No sitten mä antaisin mahdollisuuden myöskin ihan kohdennetuille kysymyksille näihin sisältöihin liittyen teille. Reetta, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä oon tosiaan Reetta Eiränen täältä Tampereen yliopistosta ja mä oon itse historian tutkija ja mä oon kiinnostunut erityisesti kokemuksen historiasta. Ja nyt nykyään myös niin kuin tämmöisestä jaetuista kokemuksista ja meidän rakentamisesta, joten tämä vika-esitelmä siinä mielessä niin kuin kiinnostaa ja jäi kiinnostamaan, kun tämä etenkin tämä yksikön toisen persoonan tämä niin kuin avoin käyttö, tai ainakin joskus ehkä tämmöisessä arkikielessä puhutaan ikään kuin sä-passiivista, ja sitten kun itse on tutkittu tätä niin kuin me-kerrontaa ja meidän rakentamista, niin tietysti niin kuin huomio kiinnittyy siihen niin kuin monikon ensimmäiseen persoonaan, mutta sitten myös tämmöisiin erilaisiin passiivirakenteisiin, ja tietysti sitten myös niin kuin suomen kielen erot verrattuna vaikka ruotsiin tai moniin muihin kieliin, jossa sitten on ihan erillinen niin kuin tämmöinen passiivi persoona, ja näin, niin miten sä niin kuin näin meneekö tämä sun alaan, mutta että kun sä mainitsit, että Suomessa käytetään sitä avointa sä tai sinä muotoa, että onko se suomeksi niin kuin yleisempää kuin muissa kielissä tai miten se niin kuin vertautuu sellaiseen. Ja myös niin kuin ehkä jos haluat kommentoida tätä sä-passiivi-asiaa, niin kuule mielelläni. Joo, että Suomessahan on tosi laaja kirjo, itse asiassa erilaisia tällaisia kielellisiä rakenteita, jotka just jättää avoimeksi sen, että kuka se kokija on, tai se voi olla kuka tahansa meistä, että ne sallii sen, että me ikään kuin astutaan siihen kokemukseen. Siitä on myös aika paljon tutkimusta kielitieteessä, että on niin kuin tämmöinen nollapersoona, joka on semmoinen, että jos menee myöhään nukkumaan, niin aamulla väsyttää tyyppinen, jossa se on niin kuin tavallaan avoin se paikka eri tavalla, että siinä ei ole mitään persoona, pronominia. Sitten on just tämä passiivi, minkä sä mainitsit ja näin. Ja sitten on myös yksikön ensimmäistä persoonaa voi käyttää avoimesti sillä tavalla, että jos nyt sanon näin, niin seuraus on tämä ja silloin se ei ole vaan minä, vaan kuka tahansa. Niin niitä on tosi paljon. Ja myös mä voisin kuvitella, että sitä voi myös käyttää avoimesti, mutta siitä ei ole vielä tutkimusta. Mutta se on ylipäätään niin kuin kiinnostavaa, että miten näillä eri persoonamuodoilla just rakennetaan niitä ryhmiä ja ketkä siihen kuuluu, koska nehän on, niin kuin ne määrittyy siinä kontekstissa. Mä oon itse katsonut niin kuin me versus he kautta ne puhetta vihapuheessa yhdessä Simo Määtä ja Ulla Tuomarlan kanssa. Ja siinä me just niin kuin etittiin tällaisia erilaisia keinoja, joilla rakennetaan, niin kuin, että on tämä me-ryhmä ja sitten on tämä ne-ryhmä maahanmuuttajavastaisessa diskurssissa. Niin siitä varmasti niin kuin voisi tavallaan siihen kokemuksien rakentamiseen. Mutta joo, toi on siis, sitä kutsutaan sä-passiiviksi usein puhutuskielessä. Se passiivi on ehkä siinä mielessä vähän harhaanjohtava, koska Suomessa on passiivimuoto ja se on sitten vähän erityyppinen kuin tämä avoin yksikön toinen persona. Ja mä oon päätynyt siihen avoin termiin siksi, että se kuvaa niin hyvin sitä, että se voi olla kuka tahansa. Ja sitten on niin kuin monet käyttää just, että avoimet persoonaviittaukset on tällaisia. Mutta kyllä se passiivi myös tavallaan, niin kuin se kiteyttää sen, että ei puhuta yhdestä tietystä sinästä, että se passiivi niin kuin ehkä edustaa sit arkipuheessa sellaista niin kuin avointa persoonarakennetta. Mutta oliko vielä tarkemmin, vastasinko mä kaikkien sen? Joo, kiitos. Joo, kiitos.
Joo, mutta kiinnostava myös toi sun tutkimusaihe ja varmasti niin kuin kielen tarkastelullakin voi saada siihen lisäperspektiiviä. Joo, no mulla itse asiassa jatkokysymys tuohon äskeiseen, on itsekin siis kielen tutkija Holopaisen Sampsa Helsingin yliopistosta, siis hyvin erityyppisiä aineistoja tutkin, mutta siis just tähän sähpassiivin tai tähän avoimeen käyttöön liittyen, kun sehän on just tämmöinen, siis mistä on mediassa kirjoitettu jotkut formulakuskit sun muut sitä sille käyttäjästä on myös niin kuin paheksuttu, niin onko siitä, näkyykö se esimerkiksi niin kuin sun aineistossa, tai onko sitä tutkittu, että onko siinä siis sellaisia jotenkin niin kuin eroja, että vaikka niiden käyttäjien iässä tai jossain, onko vaikka lapset käyttää enemmän kuin aikuiset, tai että 2000-luvun aineistoissa näkyy enemmän kuin 80-luvun, että osaatko tästä jotain kertoa? Joo, me ollaan itse asiassa yhdessä Mikael Varjon kanssa Turun yliopistosta katsottu sitä, että miten se jakautuu se just tämän avoimen yksikön toisen persoonan ja sen toisen rakenteen, jonka mä mainitsin, se nollapersona käyttö, niin on joitain keskusteluita, joissa tämä sinä passiivi tai avoin yksikön toinen persoona on yleisempi kuin toisissa. Ja sitten on myös jotkut puhujat, jotka käyttää sitä enemmän kuin toiset. Ja toki niin kuin usein ajatellaan, että se on puhujakohtainen piirre, mutta mihin me ollaan Mikael Varjon kanssa tultu meidän tutkimuksissa on, että ehkä enemmän kyse on puheen aiheesta, että mistä puhutaan ja että se kuitenkin ehkä motivoi siitä vuorovaikutustilanteesta, mutta meillä ei ole niin kuin yhdeltä puhujalta useasta eri keskustelusta aineistoa, niin me ei sillä tavalla niin kuin voida sitä sit sen tarkemmin tarkastella, mutta se on erittäin kiinnostavaa ja ehkä sellaista tutkimusta tulee, varsinkin niin kuin sosiolingvistisesti varmasti siihen niin kuin pääsisi vielä paremmin sit käsiksi. Joo. Kiitos Veera Erleen Jyväskylän yliopistosta. Mulla on kysymys Vuokolle. Mä olisin kiinnostunut kuulemaan jotakin havaintoja sit sun väitöskirjasta ja siitä, että miten sä pystyt sun paikkatietoaineistolla kertomaan siitä, että miten ihmiset liikkuvat ja pystytkö kertomaan jotain siitä, että kuka tai ketkä ihmiset liikkuvat? Joo, kiitos. Hyvä kysymys. Mulla oli väitöskirjassa tosiaan aineistoa kansallispuistoista Suomesta pääosin, mutta myös globaalisti ja me tehtiin Etelä-Afrikassa myös tapaustutkimus ja sitten kaupunkien viheralueilta ja nämä aineistot vähän erosi siinä, että sieltä kansallispuistoista meillä oli tosiaan myös sitten sitä ikään kuin virallisesti kerättyä tämän näiden puisto-organisaatioiden keräämää kävijädataa yhtäältä ja sitten kyselydataa toisaalta, että siellä me käytettiin näitä puistojen kyselyaineistoja ikään kuin validoimaan näitä meidän havaintoja sieltä puistoista, että osittain ne havainnot oli aika samansuuntaisia kuin sitten mitä näistä kyselyaineistoista saa. Toki siellä kansallispuistoissa esimerkiksi Suomessa, vaikka Pallas Yllästunturilta, niin meillä oli vähän nuorempaa porukkaa, saatiin sieltä sosiaalisesta mediasta ja heidän sitä käyttäytymistä, niitä aktiviteetteja, mitkä on suosittu, vaikka fatbikit oli nousussa siinä kohtaa, kun tämä aineisto oli kerätty, kun taas sitten näissä kyselytutkimuksissa siellä on ehkä vähän vanhempaa vastaajaa, siinkin osittain voi sitten tietenkin olla vidouma, että ketkä näihin kyselyihin päätyy vastaamaan ja sitten taas kaupunkien viheralueelta, sieltähän ei varsinaisesti ole mitään verrokkidataa, että me saadaan niitä vihjeitä, että sitten siitä tietystä porukasta, ketkä jakaa sinne someen sisältöjä, ehkä enemmän nuorempaa, enemmän naisia. Ja sitten taas urheilusovellusdatassa siellä on enemmän tällaisia 30-40 miehiä siellä aineistossa ja muut, että ne edustaa vähän erilaisia ryhmiä, mutta sieltä löytyy ne niin kuin suosituimmat alueet. Ja sitten siitä niin kuin näiden sosiaalisten median aineistojen pohjalta ei niin hirveästi voi sanoa siitä, että ketkä sitten ylipäätänsä käyttää, mutta että sen niin kuin näiden eri alustojen käyttäjäporukan puitteissa sitten siitä, että mikä siellä on suosittua. Ja sitten meillä oli tosiaan myös näitä niin kuin paikkatietopohjaisia kyselyaineistoja sitten sieltä kaupungista. Niin siellä tietenkin sit näkyy koiran ulkoilutusta, siellä näkyy erilaisten myös turistien sisältöjä, mitä ei välttämättä kyselyaineistosta saa. Et aika semmoisia tyypillisiä sisältöjä sieltä nousi, mutta sitten kuitenkin semmoista niin kun sitä vapaa-ajan käyttöä erityisesti. Mut mä en tiedä, vastasinko vielä sun kysymykseen täsmällisesti, että onko vielä joku? No voidaan mennä eteenpäin. Joo. Voidaan jatkaa. Joo, mua kiinnosti jo sun esitelmän aikana, että miten te keräätte tai saatte sitä dataa sit haltuun, että jos on jotain tämmöisiä urheilusovelluksia tai somesta, että niin kuin, miten te pääsette käsiksi siihen dataan? Joo, toi on hyvä kysymys ja se ehkä vähän muuttuu ajassa, että niin kuin aikaisemmin erilaisiin sosiaalisen median alustoihin saattoi olla rajapintoja, mistä sä voit kysellä. Nyt niitä niin kuin ikään kuin siihen dataan pääsyä, ohjelmallista aineistoon pääsyä on vähän rajoitettu. Mutta osittain tällaisella niin kuin datan louhinnalla
ikään kuin internetistä, jos on avointa tietoa, niin voidaan sitä kirjoittaa erilaisia ohjelmointiskriptejä, joilla sitä dataa voi sieltä louhia, jos se on ollut avoimesti jaettua. Sitten osa tällaisista niin kuin palveluntarjoajista tuottaa tällaisia datatuotteita, että se on ikään kuin, sieltä ei voi yksittäisiä henkilöitä tunnistaa, että se on sinänsä niin kuin anonymisoitua ja yleistettyä, eli aggregoituu dataa. Että esimerkiksi näistä urheilusovellusaineistoista me saadaan sellaista aineistoa, että se on nimenomaan hyvä siihen niin kuin maantieteellisen ja ajallisen kattavuuden tutkimiseen, mutta sieltä sitten just vähemmän voi vastata siihen, että ketä ne käyttäjät on ja mistä he on tulleet ja näin. Ja sitten taas matkapuhelinaineistoissa sielläkin on tällaisia just yleistettyjä datatuotteita ja sitten ihan suoraa yhteistyötä niiden operaattoreiden kanssa. Tässähän on tietenkin niin kuin isot kysymykset liittyen yksityisyyden suojaan ja tämmöiseen niin kuin datan omistajuuteen. Ja se on tavallaan semmoista jatkuvaa niin kuin keskustelua sen niin kuin eettisen puolen yhteydessä ja sitten toisaalta sen niin kuin tämän kaupallisen puolen kanssa myös, että miten niin kuin kuka sitä dataa saa käyttää, tietääkö käyttää, että heidän dataa käytetään ja päätyykö tällainen tieto sitten esimerkiksi yhteiskunnan hyväksi vai ei? Ole hyvä. Jos saan kysyä jatkokysymyksen vielä nyt, kun me ollaan tämän aiheen parissa, niin mä mietin sitä sun esitelmää kuunnellessani, että nyt kun on niin puhuttu paljon siitä, että ihmiset eriytyy ja eri alueet eriytyy ja ehkä niin eri taustoista tulee, ihmiset eriytyy, niin olisiko sillä teidän aineistolla tai niin näillä metodeilla mahdollista jotenkin tarkastella sit niitä ihmisten kohtaamisia? Että mistä, toki niin nyt äsken mitä sanoit, niin voi olla, että sitä taustatietoa on vaikea saada näistä käyttäjistä, joo, jotka liikkuu, mutta jollain tavalla, että missä he sitten kohtaa ja kuinka pitkiä vaikka ne kohtaamiset on ja niin missä tavallaan ne eri polut risteää? Osittain joo, että kollegat on tehnyt mielenkiintoista tutkimusta sekä Suomessa että Virossa tällaisten niin kuin eri kieliryhmien tällaisesta niin kuin tilan käytöstä. Et tietyt kieliryhmät sitten viettää aikaa siellä enemmän omalla asuinalueella, kun taas sitten keskusta-alueella on tietenkin sitten monimuotoisempia sosiaalisia kohtaamisia. Tuo oli Kerli Myyrisepin väitös tässä ihan hiljattain ja sitten Tuomas Väisänen on tehnyt tällaista niin kuin sit yhdistänyt kielitieteen menetelmiä. Ja mekin ollaan yhdessä katsottu näitä niin kuin sosiaalisen median sitten erilaisia kieliryhmiä ja miten ne sitten Helsingin kaupungin alueella klusteroituu eri lailla ja onko sitten tietyt kieliryhmät enemmän siellä omalla alueella, kun taas sitten toiset kieliryhmät käyttää kaupunkitilaa vähän laajemmin, niin joo, kyllä. Mä itse huomasin, että Tuomo Hiippala oli sulla tuossa kollegana, että Tuomohan on tehnyt myös tätä. Joo, Tuomon myös kanssa joo. Ollaan niitä kielimalleja. Nimenomaan kielimaisemaan ja kielimalleihin liittyvää tutkimusta Helsingin yliopistossa. Meillä on kielen tutkija. Mä kysyisin Jonnelta, että nyt kun on puhuttu tosi paljon tästä biojätteen tai jätteen käyttämisestä energiantuotannossa ja sä mainitsit sen, että sieltä nimenomaan niitä vaarallisia päästöjä, myöskin haitallisia päästöjä sit syntyy paljon. Onko tällä sun tutkimuksella esimerkiksi mahdollista, pureudutko sä näihin kysymyksiin, että miten sitä päästöä siellä pystyttäisiin muokkaamaan? Sä puhuit myös tästä näiden niin kuin materiaalien yhdistämisestä, että mitä polta niin silloin vaikutusta. Onko siellä, miten sitä näet? Mä sanoisin tuohon, että jos puhutaan varsinkin Suomessa tai oikeastaan EU-alueella, kun puhutaan jätteenpoltosta, niin ne direktiivit ja rajoitukset, mitä sitä ohjaa, on tiukat. Että se, mitä sieltä piipusta tulee, on puhdasta ilmaa. Että sieltä ei enää päästetä mitään rikkidioksidia tai typpioksideja ilmaan, miten on ehkä joskus aikoinaan tehty. Että sieltä niitä päästöjä ei tule. Jätetuhka on sitten semmoinen, että niinku parhaassa tapauksessa sieltä saadaan erotettua hyödyllisiä aineja. Esimerkiksi fosforia olisi hyvä saada tuhkasta talteen. Mutta kyllä siihenkin on säädökset ja sitä rajoitetaan, että sitä ei voi enää dumpata tai läjittää, jos siellä on niinku esimerkiksi arsenikkipitoisuudet korkeat. Joo. Entä sitten siihen korrosioprosessiin, mitä sä itse tarkastelit, onko koska siellähän on vaikutusta kustannuksiin. Yksi esimerkki, että jos alkalikloriideilla on hyvin tunnettu, että jos meillä on
alkalimetalleja ja klorideja, niin silloin on hyödyllistä saada rikkiä sinne prosessiin, koska se rikki sitoo ne alkalimetallit ja silloin ei muodostu alkaliklorideja. Yksi, mikä on vieläkin vähän kiistelty, että päteekö sama lyijylle, ja se on yksi mun tutkimuskysymyksiä myös, että sitooko rikki myös lyijyä samalla tavalla, että sitten ei muodostu lyijykloridia, vaan että se kloori on niin sit vapaana siellä. Mulla ei ole tällä hetkellä siihen vastausta, koska se on työn alla. Avoin kysymys, kyllä. Aivan. Joo, ole hyvä. Joo, Tihosen Armi Aallosta. Mulla oli tähän jatkokysymyksenä, kun mä en oikein tiedä, miten nuo laitokset toimii, eli mainitsit tosiaan, että eri tavallaan polttoaineille saattaa olla erilaiset optimilämpötilat ja syitä tosiaan kävit läpi, niin mieleen tuli sitten se, että okei, että toimiko ne laitokset niin, että se on rakennettu yhdelle lämpötilalle vai voiko esimerkiksi sen, että kun polttoaineen koostumus vaihtelee tai sitten vaikka tuossa tavallaan sen saostuman kertymisen niin kuin funktiona, tavallaan ajan funktiona, voiko sitä polttolämpötilaa niin kuin muuttaa vai onko se sitten hankalaa? Mun on pakko myöntää, että mä en ole ekspertti tässä. Mä en tiedä, voiko sitä kutsua tieteenalaksi, vai onko se enemmän tämmöinen niin kuin käytännön taito. Joo. Mutta hiilenpolttolaitokset aikoinaan, kun niitä on rakennettu, niin ne on tehty just semmoiselle niin kuin pulverisoidulle hiilelle. Ja niitä on aika vaikea niin kuin retrosovittaa millekään toiselle polttoaineelle. Koska se tarvitsisi olla sitten niin kuin samantyyppinen koostumukseltaan. Mutta nykyään, kun rakennetaan, niin tehdään aika paljon leijupeti. Eli siellä on hiekka peti siellä alla, minkä sitten läpi puhalletaan ilmaa ja se polttoaine syötetään sinne petiin. Ja se, kun siellä on sitä hiekkaa, niin se takaa sen, että se palaminen on parempaa ja sinne voidaan sitä kautta syöttää erilaisia polttoaineita. Ne polttolaitokset ei ole niin herkkiä sille, että mitä polttoainetta sinne syötetään. Et polttoaineet esimerkiksi voidaan vaihtaa ja nyt tehdään just tämmöisiä niin kuin monipolttolaitoksista puhutaan, että niistä voidaan vaihtaa polttoaineet sen mukaan, että mitä on saatavilla. Ja kyllä sitä höyrylämpötilaa, että silläkin voidaan pelata, että se voidaan alentaa. Joo, ainakin kuvittelisi, että tarve kasvaa koko ajan sille, että voidaan vaihdella. Kiitos. Riikka, haluat kysyä? Joo, ole hyvä. Kiitos. Meillä ei tosiaan ole paljon aikaa enää jäljellä keskustelulle, mutta näin Nuorten tiedeakatemian tiedekoordinaattorin ominaisuudessa voisin kaikille esittää kysymyksen, että saisiko semmoiset pähkinänkuoriversiot siitä, että miten te olette päätyneet tutkijoiksi. Tuossa jo lounastauolla ainakin yhdestä lapsuuden haaveammatista oli puhetta ja siitä, että ne ei välttämättä ole hirveän suoraviivaisia ne polut tutkijoiksi, niin jos tämmöiset lyhyet polut voisi kuulla. Mä voin aloittaa. Mulla oli aika suoraviivainen polku kuitenkin, että menin kysymään diplomityöaihetta professorilta ja mun mielestä tämä niinku tuhka, tai hän näytti alustavia tuloksia yhdessä tutkimusprojektista, mun mielestä oli mielenkiintoisia. Sitten mä tein diplomityön siitä aiheesta ja mulle jäi semmoinen olo, että tämä nyt ollut ihan valmis, niin sitten mä tein väikkärin siitä ja nyt mä oikeastaan jatkan vieläkin niin kuin sillä samalla polulla, että tuntuu, että mä en ole vielä valmis. Oliko tutkijan ura sun haaveissa koskaan vai jouduitko siis tätä polkua tai ajauduitko? Tai? Mä olen ollut aika avoin sen suhteen, okay. Että se on ollut semmoinen, että joo, miksi ei, mutta niin, ei se ollut semmoinen, että sinne ollaan menossa. Joo, entäs Andreas? No siis itsellä kanssa niinku suhteellisen suoraviivainen, että kyllä mä niinku jo joskus yläkoulun lukioaikoina tiesin, että mä oon kiinnostunut matemaattisista luonnontieteellisistä aloista ja päätin, että menen Helsinkiin opiskelemaan Kumpulaan ja luin alussa vähän mitä sattuu, se, että miksi mä päädyin tietojenkäsittelytieteeseen on lähinnä se, että
mä tykkäsin siitä aspektista, että mä voin ratkaista ongelmia ja testata heti, että toimiks mun ratkaisu vai ei. Jotenkin niin kuin tommonen, oikeasti niin kuin omilla käsillään ratkaisee erilaisia ongelmia, niin se aspekti niin kuin viehätti mua tosi paljon. Luin sitten vähän mitä laajasti myös niin kuin matematiikkaa ja logiikkaa ja sitten jossain vaiheessa hain kesätyöpaikkaa, ajattelin, että miksei nyt sitten kokeilisi, että millaista tutkimus on. Ja no, sehän oli loppupeleissä ihan mukavaa, niin tässä sitä nyt on. Hienoa. Käsityön lisäksi tietysti tarvitaan vähän aivotyötä myös tässä tutkijoita. Joo, toki. Mutta melkein sama. Melkein. Entäs Karita? No mulla on ollut kyllä niinku kiinnostus heti opiskelujen alusta asti. Ehkä vähän sattumanvaraisesti päädyin opiskelemaan suomen kieltä, mutta sitten on ollut kiinnostus. Mutta ehkä niinku mikä sit sen kiinnostuksen on oikeasti niinku muuttanut todellisuudeksi tutkijan työssä, niin on ollut ne ihmiset, joiden kanssa mä oon ollut tekemisissä. Et eka niinku kandiseminaarissa inspiroiva kandiohjaaja, sitten myöhemmin gradua tekeessä inspiroiva graduohjaaja, on päässyt mukaan tutkimusyhteisön tutkimusavustajana, hyvä väitöskirjaohjaaja, että ne ihmiset on tavallaan niin kuin sit, ja sit kiva postdoc-paikka, että kaikki on mennyt hyvin ja on ollut tosi mukavia ihmisiä ympärillä, jotka on edelleen sit innostanut jatkamaan siinä tutkimusmaailmassa sen niin kuin sisäisen palon lisäksi, mikä on tärkeää, että se infrastruktuuri on kunnossa. Entäs Vuokko? Joo, no ehkä tälle tieteen alalle on johdatellut tämmöinen yleinen kiinnostus ja halu oppia uutta, että yhtäältä kiinnostus niihin luonnonilmiöihin ja kun näkee lentokoneesta asioita ilmasta, niin haluaa mennä tutkimaan satelliittikuvia, toisaalta tällainen jonkunlainen puhdas kiinnostus tietokoneihin ja se konkreettia, mitä paikkatietoja kartattua ja tietenkin sitten yksi johtaa toiseen ja tämmöiset inspiroivat esikuvat on sitten johdatellut tälle alalle. Entäs Heli? No, minä voisin nyt ihan suoraan tunnustaa, että ehkä mun polku on ollut enemmän yllättävä, tai ainakin itselleni suoraan sanottuna yllätys, että jos mietitään meilläkin niin kuin opiskelijoita, jotka hakeutuu opettajan koulutuslaitokselle, niin kyllä sieltä niin kuin opettajaksi valmistutaan ja nimenomaan sit niin kuin luokanopettajaksi ja se on niin kuin hirveän vahvana niin kuin opiskelijalla jotenkin jo alusta lähtien se opettajan identiteetti ja kyllä mäkin ajattelin ehdottomasti, että musta opettaja tulee ja sitten graduvaiheessa, niin siinäkin oli semmoista pientä, olin kyllä ihan kiinnostunut siitä graduaiheesta ja kaikesta, mutta sitten prosessi oli kuitenkin vähän jotenkin ehkä itselle semmoinen vaikeahko ja graduohjaajalle, niin muistan ihan itkeneeni, että kun mä tämän gradun saan valmiiksi, niin mä en enää ikinä tutki mitään. Ja sitten hän sanoi mulle, että niin, että välillä se on vaikeaa, mutta nyt kun tämä sun gradu on aika lopuillaan, niin kiinnostaisiko sua tehdä väitöskirja kuitenkin? Ja kyseinen professori Mari-Kristiina Lerkkanen, niin hän sitten varmaan näki jotakin semmoista, mitä en itse osannut siinä tilanteessa nähdä. Ja sitten kun olin sitä hetken aikaa sulatellut ja mä ajattelin, että no kokeilen. Ja joskus ajattelen, että sillä kokeilumatkalla ollaan vieläkin, että kuinka pitkälle rahkeet riittää. Että sitten ne riitti vielä väitöksen jälkeen, kun avautui postdoc-mahdollisuuksia. Ja niin kuin aiheestani olen niin kuin tosi kiinnostunut aina ollut, että mulla on tärkeää kuitenkin, että vaikka teen tutkimusta, niin se on tosi käytännönläheistä ja se on konkreettisesti sovellettavissa sinne koulumaailmaan ja luokkaan, niin mä oon kuitenkin tehnyt itseni kanssa tämmöisen kompromissin, että tämä tutkimus voi olla tosi käytännönläheistä ja tärkeää niin kuin opettajille sillä kentällä. Kiitos kaikille. Kiitos Riikalle hyvästä kysymyksestä ja kiitos teille, kun jaoitte. Jaoitte tarinaa, niin mä voin sen verran sanoa, että itse en koskaan nuorempana ajatellut, että musta tulisi tutkija. Mä olin aivan vakuuttunut jo 9-vuotiaana, että musta tulee englannin opettaja. Ja se oli se tie, millä lähdin aikanaan opiskelemaan ja kielten opettajaksi nimenomaan. Mutta jos jotenkin kävi niin, että sitten kun mä olin opettajan pedagogiset opinnot suorittanut, niin siinä oli joku sellainen, mä taisin olla vanhempainvapaalla ja sanotaan aina, että ketään ei tulla kotoa hakemaan töihin, niin englannin kielen laitokselta soitettiin minulle ja
kysyin, että tulisinko tekemään 5 kuukauden sijaisuuden semmoisessa laitostehtävässä. Ja niin, sinne lupauduin ja sillä tiellä olen nyt sitten. Tämä on ollut vuonna 1987. Eli niin ne voi olla. Mutta että todella paljon siis siitä kaikesta, mitä sanotte, allekirjoitan, että se kiinnostus sitä aihetta kohtaan, mikä minulla syntyi siihen kieleen, varsinainen niin kuin asiantuntemusala valikoitui inspiroivien ihmisten vaikutuksesta sit siinä yhteisössä, mihin menin. Ja täällä sitä vaan vielä puuretaan. Päivääkään vaihtaisi pois. Onko vielä kysymyksiä täällä tai onko teillä mielessänne jotakin, mitä haluaisitte tässä vielä jakaa? Voisin tosi nopeasti ehkä siihen, mitä Heli sanoi ihan esityksensä alussa, että ei viitata ennen kuin on ihan varma siellä koulumaailmassa, niin se on ehkä sama täällä niin kuin meidän, on se sitten akateeminen maailma tai jotkut työryhmät, tavallaan se, että niin kuin me, keillä kuitenkin on aika paljon tietoa asioista, niin uskallettaisiin avata suuta, niin se on ehkä se, mitä itse yrittää muistaa, niin se jäi tästä. Kiitos Heli. Ja paljon nuorten tutkijoiden kanssa myöskin ulkomailla työskennelleenä erilaisissa koulutustilaisuuksissa jatko-opiskelijoiden, tohtorikoulutettavien tai postdokkien, niin tämä piirrehän on siis suomalaisille tyypillinen. Tämä ei juuri esimerkiksi Espanjassa hirveästi vaivaa, että suhtaudutaan siihen oman asiantuntemukseen ja omaan ääneen hirveän kriittisesti. Yrittäkää tietoisesti opetella siitä pois. Miettikää pakollinen kysymys jokaisen esityksen yhteydessä, jonka kuuntelette, näin siihen oppii. Ehkä meillä on tässä aika sitten täynnä tältä osalta. Kiitos kaikille esityksen pitäjille ja annetaanpa vielä kerran raikuvat aplodit yhteisesti kaikille.